Hei, hyvää sunnuntaipäivää, hyvää festivaaliväki ja tervetuloa taas Demo ry:n järjestämään paneelikeskusteluun. Tällä kertaa meillä on teemana politiikkaa, kehityspolitiikkaa. Se kuulostaa aika kryptiseltä, mutta se tarkoittaa ihan yksinkertaisesti sitä, että miten me saataisiin nostettua kehityspoliittiset kysymykset kovien aiheiden listalle, kun aina puhutaan taloudesta ja sosiaalipolitiikasta ja monesta muusta asiasta, mutta kehityspolitiikasta ei niinkään paljon. Vaalit on tosiaan vajaan vuoden kuluttua ja kehityspolitiikkaa haluttaisiin näiden tärkeiden asioiden listalle. Tätä asiaa on pohtimassa tässä 4 nuorta, miten me saadaan tämä kehityspolitiikka agendalle, ja aloitetaan ihan siitä, että annetaan nuorten esitellä itsensä. Ja mä olin muuten Annika Damström, niin kuin tuossa aiemmin jo sanottiin, mutta nyt nämä tärkeät henkilöt, esitelkää itsen. Mun nimi on Tuomas Salo ja mä oon kristillisdemokraattisista nuorista tässä paneelissa. On 07 vuodesta toiminut KD-nuorten pääsihteerinä ja Demon toiminnassa ollut silleen hajanaisesti mukana. 08 vuonna oli sellainen Nepalin delegaatiovierailu ja siellä olin mukana silloin. Joo, mä oon Siimo Elo ja perussuomalaisista nuorista ja olin Nepalissa nyt tässä keväällä. Hei, olen Jari-Pekka Kaleva. Demarinuorotin tällainen KV-hörhö ja Nepalissa olin tuon Tuomaksen kanssa samaan aikaan 08. Terve kaikki aurinkoista päivää. Mä oon Hannusen Paloma vihreistä nuorista ja opiskelijoista. Mä oon meidän toinen puheenjohtaja ja olen Jyväskylästä. No niin, aloitetaan tämmöisellä aika maailmaa syleilevällä aiheella, mutta koitetaan ihan aluksi pohtia sitä, että minkä takia teidän mielestä nämä kehityspoliittiset asiat, kehityskysymykset, minkä takia ne nousee niin harvoin näille kovien aiheiden agendalle? No yksi on tietenkin varmaan se, että ne aiheet, mitkä on tässä lähellä, niin ne luonnollisesti nostaa enemmän mielenkiintoisesti. Jos jossain kauempana tapahtuu jotain, niin se vaatii tavallaan enemmän työtä, että se nousee täällä esiin. Ja sen takia tuntuu, että se ei kosketa meitä niin läheisesti kuin ne asiat, mitkä on tässä lähellä. Että se on varmaan se suora suhde heihin itseemme, mikä sen tekee. Joo, mun mielestä se syy on varmaan se, että ihmisille tosiaan ensinnäkin lähempänä on helpompaa tarkastella, ymmärtää se ongelma. Ja sitten myös se, että minkä takia köyhyyttä ylipäätään ei ole poistettu maailmasta, vaikka aseisiin laitetaan miljardeja vuodessa, niin sehän on se prioriteetti, eli mitä halutaan nähdä tärkeänä, minkä takia Yhdysvallat käyttää miljardeja aseisiin, mutta sitten kun tulee nämä kysymykset, niin sitten yhtäkkiä rahat loppuukin, niin prioriteeteista on kyse. No, tämä mitä on esille nostettu on varmasti ihan totta. Ehkä voisi vielä sillä tavalla täydentää, että monesti nämä kehityskysymysten tavoitteet tuntuu jotenkin mahdottomilta saavuttaa, niin kuin esimerkiksi äärimmäisen köyhyyden poistaminen maailmasta, mutta vaikka sitä Suomi ei itse voi saavuttaa, niin nimenomaan Euroopan unionin piirissä jäsenmaiden yhteistyöllä se on täysin mahdollista. Ja valitettavasti sitten se on siellä se prioriteetti ja sitten kansallisessa politiikassa sitten jää vähän vähemmälle huomiolle. Ja meidän pitäisi ehkä keskustella enemmän se Euroopan tason asioista, silloin se olisi ehkä vähän kovempi kysymys kuin täällä Suomen kansallisen politiikan piirissä. Komppaan edellisiä vastaajia ja lisäisin tuohon vielä, että onhan medialla myös aika paljon valtaa, että tämmöisen niin kuin luonnonkatastrofien ja mullistusten aikana, kun nämä asiat on pinnalla, niin niistä sitten puhutaan enemmän. Että kuitenkin meidän kyky käsitellä asioita on rajallinen, ja jos niitä ei tavallaan tuoda meille jollain tavalla osittain tarjottimella, niin vaikea niitä on sitten itse lähteä ehkä ottamaan. No siinä tuli medialle kritiikkiä. Ajattelinkin seuraavaksi kysyä vähän, että mikä rooli medialla on tässä, että nämä aiheet eivät nouse sinne tärkeimmälle agendalle. Mutta jatketaan tästä vähän sillä ajatuksella, että nyt kuitenkin ilmastonmuutoksesta puhutaan aika paljon ja näitä ehkä ilmastonmuutokseen liittyviä, ehkä ei suuria luonnonmullistuksia on ollut, jotka sitten ovat tietysti vaikuttaneet siellä maailman köyhimmillä alueilla. Esimerkiksi Haitin katastrofihan tietysti sattui aivan siellä köyhimmällä alueella. Uskotteko, että nämä kehyasiat saattaisi nousta hieman enemmän kuitenkin jatkossa sinne ihmisten tietoisuuteen just sen takia, että nämä ilmastonmuutosasiat ja siihen liittyvät kysymykset, niin ne on kuitenkin nousemassa nyt sinne ihmisten tietoisuuteen? No varmaan osittain, ja sitten niin kuin, mitä sanoitkin, että tosi tärkeää olisi se, että yhdistettäisiin näitä eri asioita, että kyse ei koskaan ole tavallaan pelkästä köyhyydestä tai pelkistä ympäristökatastrofeista, vaan usein nämä asiat kulkee käsi kädessä ja koskettaa tosi paljon samoja ihmisryhmiä myöskin.
Ihan totta. Ja sitten osittain myös ehkä uhkana on myös se, että jos ilmastokysymyksiin kiinnitetään liikaa huomiota, niin tämmöiset köyhyyden poistamiseen liittyvät muut tavoitteet jää sitten vähemmälle asialle. Että se on sekä tällainen kannustin puhumaan näistä kehityskysymyksistä, mutta myös osittain pieni uhka sille, että jos siihen vaan ympäristökysymyksiin keskitytään vaikka terveydenhuollon sijaan, niin se voi jäädä vähän paitsioon. Joo, ja mun mielestä tässä keskitytään liikaa tähän 0,7%, että miten saadaan se tavoite saavutettua. Mun mielestä pitäisi keskittyä siihen, että miten saadaan sit avusta tehtyä mahdollisimman tuloksellista ja tehokasta. Eli siihen mun mielestä mediankin pitäisi keskittyä, että meneekö se apu perille ja miten sit saadaan tehokasta. Tässä on myös se, että usein asioihin puututaan vasta siinä vaiheessa, kun on aivan pakko, ja meillä ei ollut aikaisemmin ehkä sitä pakkoa puuttua kehitysyhteistyöhön ja köyhyyden poistamiseen niin voimakkaasti, mutta nyt kun tulee maailmanlaajuisia kriisejä ja ilmastonmuutosta ja tällaisia, mihin on pakko reagoida, niin sitten se myös pakottaa meitä niin kuin ottamaan huomioon kehitysyhteistyötä ja näitä asioita laaja-alaisemmin muutenkin. Tässä mainittiin, että te osallistuitte kaikki eri aikoina osittain Demon järjestämään opintomatkaan Nepaliin ja tutustuitte siellä kehitysyhteistyöhön ja erinäköisiin projekteihin. Mitä te opitte tuolta matkalta? Eli minkä näköisiin kehityskysymyksiin meidän pitäisi erityisesti panostaa täällä Suomessa? Mitkä pitäisi tuoda nyt sille poliittiselle agendalle? No, omalla matkallani ehkä ensimmäisenä jäi mieleen, no tietenkin meidän matkan teemana oli koulutus, mutta ehkä muutenkin jäi mieleen se, miten hyviä tuloksia voidaan saada ihan sillä, että laitetaan lapset kouluun ja tavallaan se kansan sivistystaso ja se tietenkin kaikki perusedellytykset pitää myös olla kunnossa, vesi ja ruokaa pitää olla ihmisillä, mutta niin kuin tällainen ihan peruskoulutustason ja tällaisen nostaminen, että miten hyvää vaikutusta sillä voi olla ja toisaalta miten vähällä sitä voidaan saada aikaan näissä maissa. Mun mielestä naisten asema on näissä yhteiskunnissa kaikkein merkittävin. Jos naiset saadaan nostettua ylemmäs, samalla nousta ja lasten asema paremmaksi, niin mun mielestä se on kaikkein tärkeää. Mä oon itse hyvin viehtynyt mikrolainoihin, eli mun mielestä sitä pitäisi tutkia lisää, että miten saataisiin sitä asiaa hyödynnettyä enemmän. Ja sitten kolmanneksi tämä tuloksellisuus, eli miten saadaan tehtyä sitä niin, että se hyödyttää varmasti niitä ihmisiä. Joo, tosiaan silloin olin Tuomaksen kanssa samaan aikaan Nepalissa ja meillä oli tämä koulutusteema, niin se siellä nousi eniten esille. Sen verran voisi ehkä vielä täydentää, että se peruskoulutus sinänsä on todella tärkeä asia ja se niin on avain sille köyhyydestä pois pääsemiseen. Mutta sen maan koko kehityksen kannalta niin pitää myös kiinnittää huomiota siihen, että kuinka se siirtyminen peruskoulutuksesta korkeakoulutukseen tapahtuu ja sinne saataisiin myös enemmän ihmisille mahdollisuuksia päästä. No mulle oikeastaan näiden niin kuin, jotenkin elämän perusedellytysten luomisen lisäksi semmoinen isoin asia, mikä ehkä oli niin kuin ennestään jo tuttua, mutta mikä niin kuin erityisesti korostui tuolla Nepalissa, oli se, että niin kuin näitä projekteja, mitä me tehdään jossain muualla tai mitä me autetaan niitä ihmisiä tekemään jossain muualla, niin pitää integroida jotenkin siihen paikallishallintoon, jotta sitten kun tämä rahoitus loppuu, niin se tavallaan tehty työ ei katoa, vaan että ne prosessit on sitten jo integroitu valmiiksi siihen niin kuin yhteiskuntaan.